Itä-Suomen valtuuskunta kävi Petroskoissa vaihtelemassa kokemuksiaan oikeustieteen alalla. Suomen toimivat tuomarit ja oikeusministeriön edustajat pitivät Karjalan välimiesoikeudessa yhteisen seminaarin. Tämä on perinteinen vastaavu suomalaisen Karjalan arbitraasisuvus. Viejo tarukannal ruoda oikeus alal enempi 30 vuotta. He tuli Petroskoihin jo neljännen kerran. Yhtes viejon kel Karjalan pialin nahtuldih toiset gideli guatat kuopiospäi. He en keskes ollak suddet da Suomen oikeus ministerstvan edustajat. Vastavuksen yhtenu aijeluis oli säkkylaite jenkäyttäminen oikeus alal. Gostet tuttavuutti huizih teknologialuih. Videokonferenssien avul voi pidää yhteyttä venen eri linnoin suudoluin, kel sagu pidää suvon istundoluin onlainas. Konzu eipiä kutsua sihyhtyn izi Petroskoih. Tämä on ylen tärgi aziluitu zihalvihihnäh. Itä Suomen suvon piämiehen sanoin mugah, säkkyy teknologialuin käyttämisäs Karjalon äijä IL Suomia. Esimerkiksi jos tätä kertaa pidetään silmällä, niin me olemme havainneet sen, että täällä arbitraatiotuomioistuimessa Petroskoissa niin toiminta on kyllä aika lailla tehokkaampaa ja nopeampaa kuin suomalaisissa tuomioistuimissa. Täältä saadaan ideoita sitten meille. Meillä saattaa olla sitten Suomessa joitakin asioita, kun täältä käydään vierailulle, joka on taas hyödyllistä sitten täällä Petroskoissa. Gostet Suomessa peruvita ruodama Karjalas vie 2 päivää. He käsitellä johtokysymyksiä, ruodo hotando ongelmii, haldivoda talovus ruodoa sago toisia ammatillisia teemoja. Albina Григорьева, Елена Белоусова, Александр Родькин, Вестит Карьал, Петроской.